Mietitäänpä hetki teknologian historiaa. Mitä jos se ei olekaan vaan sellainen kuiva lista keksintöjä, hehkulamppu, puhelin, internet, vaan jotain paljon suurempaa? Entä jos se onkin sarja ihan valtavia, mullistavia aaltoja, jotka on muokkannut meidän maailmaa ihan perustuksiaan myöten? No, juuri tänään ajatukseen me nyt pureudutaan. Ja aloitetaan suoraan vähän provosoivalla kysymyksellä. Onko se laite, joka sulla on nyt taskussa, ihmiskunnalle tärkeämpi kuin tuhansia vuosia vanha aura? Niin, vastaus ei ole ihan niin yksinkertainen, miltä se kuulostaa. Ja se vie meidät suoraan tämän pohdinnan ytimeen. Miten me oikeastaan edes verrataan teknologian vaikutusta ihan eri aikakausina? Okei, jotta me päästään tässä eteenpäin, meidän pitää määritellä tämä avainkäsite, teknologinen aalto. Eli me ei puhuta nyt yksittäisistä vempaimista, me puhutaan kokonaisista innovaatioiden ryppäistä, jotka yhdessä käynnistää sellaisen ketjureaktion, että se mullistaa ihan kaiken. Sen, miten me tehdään töitä, miten me eletään ja miten me ollaan toistemme kanssa. Ja kaikki tämä alkoi siitä ihan ensimmäisestä ja ylivoimaisesti hitaimmasta aallosta, maataloudesta. Tämä on se sivilisaation hidas, vuosituhansia kestänyt aamunkoitto. Tämän aallon moottorina toimi kesyttäminen, ja se oli ihan vallankumouksellinen teko. Ihmiset lakkas jahtaamasta luokaansa ja alkoivatkin kasvattaa sitä. Tämä yksinkertainen muutos ankkuroi meidät maahan ja, loi pohjan ihan kaikelle, mitä sen jälkeen on tapahtunut. Mutta katsokaapa tätä aikajanaa. Tämän aallon vauhti oli siis jotain ihan uskomattoman hidasta. Ensimmäisen vehnän viljelystä siihen, että keksittiin aura, kului yli 5000 vuotta. Innovaatiot tapahtuvat vuosituhansien, ei vuosikymmenien aikana. Muutos oli niin hidasta, että yksittäinen ihminen tuskin edes huomasi sitä omana elinaikanaan. Ja mikä oli lopputulos? No, yksi ihmiskunnan suurimmista muutoksista. Me siirryttiin metsästäjäkeräilijöiden paimentolaisuudesta pysyviin asutuksiin, kyliin, kaupunkeihin ja lopulta ihan imperiumeihin asti. Tämä hidas aalto siis loi sivilisaation. Ja sitten tämän hitaan perustan päälle rakentui se toinen aalto, teollisuus. Maailma, joka ihan kirjaimellisesti taottiin höyrystä ja teräksestä. Ja nyt vauhti kiihtyy ihan dramaattisesti. Tällä aikajanalla sen kiihtymisen näkee ihan selvästi. Höyrykone, sähkö, liukuhinna, maailmaa mullistavat keksinnöt alkoivat nyt ilmestyä vuosisadoissa ja lopulta vuosikymmenissä. Muutos ei ollut enää näkymätöntä, vaan se oli jatkuvasti läsnä ihan kaikkialla. Ja tämä kiihtyminen oli ihan räjähdysmäistä. Ajatellaanpa tätä. Tekstiilituotanto Britanniassa 100-kertaistui teollisen vallankumouksen ensimmäisen 50 vuoden aikana. Ihan oikeasti 100-kertaistui. Se on sellainen muutos, jonka ihmiset todellakin tunsivat nahoissaan. Ihan yhden ainoan eliniän aikana. Tämä aalto loi ne modernin maailman rakenteet. Kuten tässä sitaatissakin sanotaan, kaupungista tuli kaiken hermokeskus. Kaupungistuminen, tehtaat, se 9–5 työpäivä ja massatuotanto. Kaikki nämä on tämän aallon perintöä, jonka kanssa me eletään edelleen. Ja sitten me saavutaankin kolmanteen ja tähän mennessä nopeimpaan aaltoon, informaatioon. Tämä on se aalto, joka yhdistää koko maapallon valonnopeudella ja määrittelee juuri meidän aikakauttamme. Vauhti on nyt ihan päätä huimaavaa. Transistori, henkilökohtainen tietokone, mobiili-internet. Perustavanlaatuiset teknologiat mullistuvat nyt yhden ainoan sukupolven aikana. Meidän vanhemmat kasvoivat maailmassa ilman nettiä, me taas ei voida edes kuvitella elämää ilman sitä. Mikä tätä kiihtyvää vauhtia sitten ajaa eteenpäin? No, tämä kuvio näyttää sen aika hyvin. Mooren laki, eli se ajatus, että laskentateho tuplaantuu jatkuvasti, on ollut tämän aallon moottori. Kasvu ei ole tasasta, vaan se on eksponentiaalista. Ja just sen takia eilisen supertietokone on tämän päivän älypuhelin. Tämä taulukko tiivistää kaiken ihan täydellisesti. Kun me laitetaan nämä aallot vierekkäin, me nähdään ihan selvä kuvio. Energialähteet muuttuu tehokkaammiksi, leviämisnopeus kiihtyy eksponentiaalisesti ja se yhteiskunnallinen vaikutus laajenee paikallisesta globaaliksi. Joten me ollaan nyt ratsastettu 3 massiivisen aallon läpi, mutta eihän historia tähän pysähdy. Eli mitä tulee seuraavaksi? Olemmeko meidän nyt uuden 4. aallon kynnyksellä? Tässä on muutama aika vahva ehdokas. Tekoäly, joka jo nyt muuttaa meidän työtä. Bioteknologia, joka antaa meille vallan muokata elämää itseään. Nanoteknologia,
Tai ehkä se on siirtymä ihan uudenlaisiin kestävän energian verkkoihin. Jokainen näistä voisi yksinään mullistaa maailman, ja ne kaikki tapahtuu juuri nyt, samaan aikaan. 3 ensimmäistä aaltoa muokkasivat maailmaamme.